Arvoisa puhemies! Tässä salissa on tänään korostettu, erityisesti hallituspuolueiden toimesta, että on tarve tehdä kovia päätöksiä, isoja sopeutuksia julkiseen talouteen. En usko ja tiedän, että ei tässä salissa ole erimielisyyttä siitä, pitääkö julkista taloutta vahvistaa ja myöskin sopeutuspäätöksiä tehdä. Ja haluan myös sanoa sen, että hyvät edustajakollegat, ei tämä ole ensimmäinen kerta, kun tässä salissa ollaan kovien päätösten äärellä. Kataisen hallitus kaudella 2011 teki 6,5 miljardin sopeutuksen. Sipilän hallitus tavoitteli 4 miljardin sopeutusta, päätyi noin 3. Rinteen—Marinin hallitus joutui erittäin kovien paikkojen eteen, jossa yritysten ja kansalaisten toimeentulo, jotta pystyttiin turvaamaan ihmisten terveys, heikentyi hyvin rajustikin hetkellisesti. Kaikkia näitä kausia on kuitenkin yhdistänyt tavalla tai toisella se, että edellisillä hallituksilla on ollut pyrkimys siihen vaihtelevalla menestyksellä, että kaikki osallistuvat tavalla tai toisella näihin koviin päätöksiin. Kataisen—Stubbin hallituksen aikana pyrittiin siihen, ja onnistuttiinkin, että tuloerot eivät kasvaneet. Vaikka Sipilän hallituksessa näin kävi, niin hekin yrittivät symbolisesti tehdä, esimerkiksi puuttuivat ministereiden palkkioihin väliaikaisesti. Edellisen hallituksen aikana saatiin työllisyyttä kasvuun ja pyrittiin pitämään ja onnistuttiin pitämään oikeudenmukaista huolta. Mutta yhdenkään aiemman hallituksen valtiovarainministeri kovienkaan päätösten ja sopeutusten keskellä ei ole hymyssä suin retostellut suomalaisiin pienituloisiin kohdistuvilla leikkauksilla, kuten valtiovarainministeri Purra on tehnyt. Ei pääministeri Katainen, ei valtiovarainministeri Urpilainen, ei edes pääministeri Sipilä, ei valtiovarainministeri Stubb, ei valtiovarainministeri Vanhanen, ei Rinne. Yksikään aiempi valtiovarainministeri ei sillä tavalla, kun olemme nyt nähneet valtiovarainministeri Purran hymyssä suin retostelevan leikkulaudoilla ja saksien heiluttelulla niistä leikkauksista, jotka kohdistuvat suomalaisiin, jotka jo ennestään ovat tiukoilla. Oletteko miettineet, miltä heistä ihmisistä tuntuu, jotka nyt joutuvat näiden leikkausten kohteeksi? Siitä lapsiperheestä, jossa on ehkä jouduttu jo luopumaan jalkapalloharrastuksesta kuukausimaksujen takia. Siitä perheestä, joka miettii, että miten selviämme, kun asuntolainan lyhennysvapaa päättyy ja korot ovat edelleen olleet nousussa. Siitä perheestä, joka joutuu miettimään, että miten selviämme auton lainan lyhennyksestä. Heistä, joille on tulossa erittäin rajut leikkaukset. Valtiovarainministeri Purra ennen vaaleja lupasi, että jos työttömyysturvaa kosketaan, niin kokonaisetuusmäärä ei laske. Nyt sen osa-aikaisesti työssäkäyvän lapsiperheen toimeentulo leikkaantuu 47% työttömyysturvan osalta 2 kuukauden jälkeen. 8 kuukauden jälkeen yli 50%. 700 euroa. Puhutaan perheistä, joiden ansiot työstä ovat alle 1 500 euroa. Miltä heistä tuntuu, että valtiovarainministeri
retostelee hymyssä suin, leikkuu lautojen kanssa ja antaa julkalaisen kuvan, jossa saksia heiluu. Mikki edustaja Lindtman katosi. Arvoisa puhemies, olisi kohtuullista, että valtiovarainministeri Purra, joka lupasi, että kokonaisetuusmäärä ei laske, ja joka lupasi, että pienituloisilta ei leikata, niin kyllä minusta 50% lasku kokonaisetuusmäärä on aika huikea, erittäin kova. Olisi kohtuullista, että valtiovarainministeri Purra tulisi tänne saliin ja kertoisi, että miten tässä näin pääsi käymään. Arvoisa puhemies, vaadin, että Purra tulee tänne paikalle. Purra tulee tämän asian lähetekeskustelussa kertomaan, miten tässä pääsi näin käymään. Meillä on takaraja kello 22 ja olettaisin, että edustaja Malmin puheenvuoro ehditään vielä ottaa ja sen jälkeen näyttää siltä, että keskeytämme tämän asian käsittelyn. Arvoisa rouva puhemies, kyllä edustaja Lindtman tässä nyt erinomaisen puheenvuoron piti ja painokkailla sanoilla kuvaili tätä tilannetta, missä maa tällä hetkellä makaa tämän hallituksen kanssa. Ja en voi olla kuin kannattaa tätä ehdotusta, että valtiovarainministeri Purran on syytä tulla saliin kertomaan meille, kuinka tässä nyt näin pääsi käymään. Ja kuten edustaja Heinäluoma aiemmin sanoi, niin mitä ihmettä silloin 2.4.2023 tapahtui, niin kyllä me mielellämme kuulemme, mikä se on se selitys, ja vaadimme, että Purran on tämä meille selvitettävä. Tässä vaiheessa asian käsittely keskeytetään ja sitä jatketaan huomenna pidettävässä täysistunnossa. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 9. ja 10. asia, ja puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietinnöt pannaan pöydälle 13.3.2024 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttänee hyväksytään. Mietinnöt pannaan pöydälle 13.3.2024 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on siis keskiviikkona 13.3. kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.